Meillä on täällä Saaristoren tutkimuslaitoksella niin viikoittain niin tehdään tämmöistä sinilevä kesäkuun alussa alkaa tämmöinen sinilevä seuranta ja se kirjataan ylös joka keskiviikko semmoisen tietokantaan kuin Järvi-Wiki, johon tulee niin kuin tämmöinen kansallinen sinilevä havainnot tehdään sinne ja meiltä tulee joka keskiviikko sinne havaintoja ja se tehdään ihan täysin silmämääräisesti se havainnointi, että otetaan pienellä lasipurkilla näyte ja katsotaan 0-3, että 0 ei yhtään ja 3 erittäin paljon. Ja arvioidaan siitä sitten silmämääräisesti, että onko sitä sinilevää vai ei. Ja yleisin tyyppi, mitä tässä arvioidaan, on semmoinen syanobakteeri kuin Aphenitzomenon, mikä on tikkumaista ja näkyy hyvin, hyvin niissä näytteissä. Ja nyt lisäksi niin tuolla taustalla niin asennetaan Turun ammattikorkeakoulun toimesta niin tämmöistä reaaliaikaista sinileväseurantalaitetta. Eli se 4 kertaa vuorokaudessa tuottaa tuonne internettiin tiedot näistä sinilevätuloksista, että mitä tällä alueella on havaittu ja onko sitä sinilevää vai ei. Ei voi oikeastaan yleistää, että se on hyvinkin paikkakohtaista, mutta kesän kuluessa niin kyllä koko saaristoverolla varmasti tullaan sinilevää kukintoja näkemään.